maailmalla. Täällä murosissa. Luultavasti mulle tulee tuolta Kalmarista päin yksi juna, jonka mä otan ja tämä ottaa sitä junaa. Katsotaan, 20 minuutin tai 15 minuutin päästä se tulee Estoniaan. Jossain menee poliisi. Ei vaan pelastaa. No, katsotaan nyt, missä on Göteborgin päin menevä juna, kummalta radalla se lähtee. Juna seisoo tossa. Ja. Sieltä se tuli. Ja katsotaan, onko se vanha vai uusi juna. Sanoin, että hetken kuluttua tulee raiteille 3. Ruotsiksi tietenkin. Ihmisiäkin kerääntymään. Mä kuvasin, kun se tulee. Se tuleekin. Se on vanha.